Pelinä on todennäköisesti sama, mitä äsken näimme ruudulta. Eli League of Legends, koska otsikossakin lukee League of Legends. Kyllä. Ja tää oli siis tää StarCraft kautta Warcraft kautta jotain sekoitus. Kautta jotain. Blending. Ja Counter-Strikeakin siinä taisi olla. Siellä uhotaan. Joo, siellä on nyt pikattu tuommoiset hahmot jokaiselle. Ei tää on vielä sitä. Ai, se ei ole vielä sitä. Täällä asiantuntijatiimimme taustalta muistutti, että tämä ei ole vielä sitä. Tämä ei ole big screen. Siellä tummahipiäinen henkilö sanoi, että adminit ei voita jumminkaan, mutta adminit voittaa kumminkin. Streami tulille ja Start sanoo Poote. Ja sitten kumminkaan ää sanoo tämä tummahipiäinen korjaa. On GG Easy. PLS älkää bännätkö Lucia niin ja surunaama. Moi Servet. big screen. Ja Jussi tulee kaapista ulos. Kyllä. Ja KK Tumpa 00 sanoo hyi. V-mies sanoo serve F. Ja V-mies sanoo serve D. Ja V-miehelle tuli kyllä selkeästi yllätyksenä tuo Jussin kaapista ulostulo. Kyllä, näköjään. Moi Jussi. Se siellä poikia nukutteli. Makkos on sitä mieltä, että kananmuni on melko vaikea syödä lusikalla. Ja peli alkaa. Peli alkaa. Hahmoja ei näy missään. Ne syntyvät sieltä. Pikkuhiljaa nousee. Ja pung pung kuuluu Piu vaan. piu. Pev pev. No niin, sieltä tulee pikkuhiljaa. Valoefektit ovat jo käynnissä. Sinne. Ja siinä on nyt adminien tiimi. Zup, niin kuin kaljakorkien pullon avaus. Ja Jorkalla on Rainbow Tail. Ja nyt lähdetään liukkaasti liikenteeseen. Joku mekha tuolla painelee oikeassa reunassa. Mekha-kilpikonna. Ja katso Jussin kirveestä. Valtavaa. Kyllä. Fiskars heiluu. Tuollakin Fiskarsilla, jos ei voittoa tippu, niin sitten on kyllä heiluttelissa vika. Kyllä. Jorkalla on tuommoinen ratsu. Joo, ja sillä on tällainen Rainbow, joka liikkuu perässä. Onkohan se My Little Pony? Vähän näyttää siltä. Tumpalla on iso maha ja 4 jalkaa. Poosella on pallo. Pallo niskassa ja tässä porukalla mennään. Nyt joku... Tumpa meni pusikkoon. Ja tuolla on taas tuo V-miehellä on tuo pitkätukkainen linnunkivittäjä. Se pitäisi olla Jussi, joka menee puskaa. Kyllä. Ei Tumpa. Arnoldilla on pyssy. On. Kyllä. Onko Arnoldilla jopa ihan konekivääri? Kaikenlaista. Juuri saamamme tiedon mukaan se on konekivääri. Kyllä. Haulikon ja konekiväärin yhdistelmä. Ja nyt minionit ovat syntyneet ja tykkejä tulee. Jussi on puskassa. On valtava tuo kirves. On kyllä iso kirves Jussilla. Voi herranen aika. Sillä on myös tommonen taidetatuointi selässä näköjään. Ja nyt... Oi, Jussi huitasi. Kyllä. Kerralla. Siinä. Voi. Siellä Jorkka meni kimpussa. Kyläläisten kimppuun menee. Pose on yllättävän heikoilla kuitenkin Jussia vastaan jo. Kyllä, siniset ovat ottaneet selkeän ylilyöntiaseman tässä näin, koska ovat admineja. Ja katso, Pose on oikeasti vaikeuksissa nyt. Ai, Makkos. Tätä menoa Makkos saa kyllä pataan. Arnoldi tulee apuun. Ei taida Makkoksilla olla ensimmäistä kertaa, että pataa tulee. Ei, mutta Tumpa taistelee.
Joo. Kyllä nyt on lähellä. Tästä jompikumpi lähtee kohta. Tuonelaan. Ja onko se Makkos? Onko se Makkos? Ei, ja Makkos ja adminit ovat ottaneet. Makkos heitti henkensä. Kyllä, kun märän rätin. V-mies pakenee ylöspäin. 1-0, ensimmäinen maali tehty. Ajassa 3:08, ei kun ihan aikaisemmin. Ja mikä on Jussin tilanne? Energiapalkki ei näy, ja nyt on taas tykkitaistelu. Tykit taistelevat keskenään, mutta italialainen ohjaaja ottaa taas. Ja nyt sinisten tykki on... Sinisten tykki selvisi pidempään kuin punaisten tykki. Siinä tehtiin tykki voitto. Ja nyt on tumpa vaikeuksissa kohta, jos ei hiiliä löydy. Ja nyt se sinisen valon kanssa pakenee rauhallisesti siellä. Ei näytetä screenille muita valoja kuin tykin kuva tällä kertaa. Kiitos. Ja Arnoldi sai kakkosleveli. Vai onko se kolmonen? Kolmonen se taitaa jo olla. Kakkonen vai kolmonen on se kova leveli. Ja 30 kultarahakin ilmestyi kuin taivaalta. Ja Tumba ja V-mies molemmat kolmoslevelillä. Ja nyt on Jussi vaikeuksissa. Jorkka tulee. Oi, Jussi hyppäsi superloikan juuri oikealla hetkellä. Ja näin pelin ulkopuolelta voisimme pyytää, että siellä se sinisen valon näyttäminen screenille loppuisi. Kiitoksia. Ja nyt Makkos lähestyy. Kovaa ähinää siellä on. Mätetään sapelia vasten. Ja nyt lenti liekki. Kyllä, vai onko se keihä? En tiedä, mutta villiltä se näytti. Se on tuon Ritarin seivä. Ja Makkos nyt hyökkää vahvasti kimppuun. Ja nyt on V-mies vaikeuksissa. Seuska pakenee. Kuplia tulevaan päästä. Täällä pikkuhaamot etenevät näitä nummeja pitkiä. Sieltä tuli tumma nyt on T-Rex. Ottakaa nyt kiinni se. Juuri pakenee. Se oli lähellä. Ei ollut edes lähellä. Asiantuntijakommentit ei ollut edes lähellä. Siellä Jussi heittelee tuolla sapelilla kovia, kirvellä kovia joo, ja nyt täällä ollaan aika vahvasti, meinataan lähteä tornin kimppuun. Siellä punaisen tiimin niin ajatellut on Jussin osalta, että nyt olisi kyllä kirveellä töitä, ja Jussi laitettu asialle. Kyllä, ja nyt on punainen tiimi vahvasti tornin kimpussa, ja näinköhän tästä yksi torni saadaan alas. Jussi on taas Piskarssinen hommissa, antaa Pooselle kyytiä. Ja taas on tykkitaistelu. Täytyy kyllä kysyä, että miten tuommoisella kirjoilla voi olla pärjäämättä. Jussi on heikoilla taas, mutta katsotaan miten tästä selvitään. Ja sinisten torni on heikoilla, mutta voi olla, että tästä vielä selvitään. T-Rex tulee puolustamaan ja Makkos on niin lähellä nyt kyllä siinä tuli menehtymistä. Että kaveri tuli auttamaan. Kyllä. Mutta näinköhän siinä käy huonosti. Kyllä nyt on niin lähellä, että ei nähdä nyt miten käy. Ei nähty. Italialainen ohjaajamme otti kuvakulman tänne Jussiin. Tilanne 1-0 kertoo, että kaikki selvisivät siitä tilanteesta. Toistaiseksi. Kyllä. Ja nyt palataan takaisin yläkulmaan. T-Rex johtaa siellä adminien hyökkäystä alakulmassa. Tumba ottaa vastaan Arnoldia ja Zeiskaa. Siellä Tumba teki mustan aukon, mutta se hävisi Hopkinsin säteilyn johdosta. Ja kyllä nyt adminit vähän niin kuin varovaisesti aika pelkotiloissa etenee, että ei hirveästi riskiä, ei kyllä uskalleta ottaa. Ja Arnoldi on lähellä ja pakenee. Kyllä. Näinköhän nämä saavat sitä elämänvoimaa jostain tuota kylästä ostattua takaisin? Näin, en osaa sanoa. Toivottavasti pelin luodaan. T-Rex on nyt vaikeuksissa,
otetaanko T-Rexiltä nyt henki pois? Siellä on kaksi tyyppiä. Ei nyt pysy, siihen tuli semmonen hokkuspokkus, että se jäätyi. Kyllä, nyt ei nähty mitä siellä... Oi, nyt lähti admin lähti. Jussi tuli päälle, kun yleinen syyttäjä sanoi, että maistaa vähän Viskarsin hamarapuolta. Ja tilanne on kutkuttava jännittävä 2-2. Kyllä. Ja punaiset ovat siirtyneet johtoon rahatilanteessa, on ne kyllä. On, ja nyt näyttää siltä, ja kyllä. Siinä lähti adminien ensimmäinen torni. Torni meni. Ja sen jälkeen heti tornin menehdyttyä nämä punaiset tiimiläiset menivät tuonne muodostamaan Jukan My Little Ponya, mutta Jukka tulee päälle sillä... Se on Jorkka Rainbow Tailillään tulee päälle kuin yleinen syyttäjä. Se on poni suoraan Diablon ponimaailmasta. Ja level up V-miehelle. Tumba tulee ottamaan Arnoldia ja Jayskaa vastaan alakulmassa. Arnoldi, nyt tulee Tumballe kiire, jos meinaa tuosta selvitä. Ja V-mies on nyt pahasti piiritettynä. Nyt kannattaa ehkä paeta kaislikkoon pikkuhiljaa. Tilanne on kutkuttava jännä 2-2. Mutta kumpaa veikkaat, että vetää tästä nyt seuraavaksi kaulaa? En osaa sanoa. Nyt on niin tasaista touhua, että nyt on makkosongelmissa. V-mies on nyt lähellä menehtymistä. Kyllä, nyt on niin lähellä. Kyllä, 2-3. Punaiset johtoon. Nyt ryhti ote sininen joukkue. Hop hop. T-Rex on taas vaikeuksissa. Näinköhän tässä admineilla meinaa nyt hieman... Ehkä siinä hieman niin kuin hermostuttaa tämä tilanne. Tässä näytetään vähän pikkusormea, mutta kohta viedään kaverilta koko käsi. Ehkä se voi olla näinkin, että annetaan toisille semmoinen 10 pisteen maalin kaula. Nyt on sydämiä ja Jorkka tulee ja nyt on... Ystävänpäivän lahjat, he lentävät vaan ja kyllä. Tulee... Tumba pakenee. Oi ja double kill 4-3. Näinhän 2 maalia yhdellä laukauksella. Kyllä, näin se äkkiä se tilanne vaihtuu ja nyt adminit on johdossa. Ja Jussi menee mehtään suremaan. Viskarsi kainaloon ja mehtään piiloon. Täällä otetaan paikallista kyläläistä hengiltä, joku puumies tai vastaava. Puumies koki kohtalonsa, asui väärällä seudulla. Koko elämänsä on siellä asunut kaikissa raossa ja nyt vietiin henki. Vain muutaman kultarahan tähden. Aivan. Ja nyt on mielenkiintoinen tilanne T-Rexi, jos nyt on 2 adminia. Ja siellä Jayska ja Arnoldi. Punaisen torni on kyllä varmaan heikoilla. En tästä näe nyt paljonko on energiaa jäljellä. Sovitaan, että se kohta kuolee. Kohta kuolee. Siellä on Pote sanonut, että nyt pojat, pysykää pöksyissänne. Joo, Arnoldi painaa siitä päälle ja V-mies on nyt niin lähellä ja sieltä se lähtee. Teuska ottiko anaustakoa jopa? En minä tiedä, ja Arnoldi lähti siitä. 5-4. Tää on kyllä niin tasasta vääntöä. Adminit on vaan niin paljon parempia, mutta silti on tasasta mättöä. Kyllä, ja Jayska on taas vaikeuksissa ja näin. 5-5. Tasan, 5-5. Otetaanko Makkotsesta päänahka? Ei. Tumba heikoilla selkeästi joutuu pakenemaan. Täällä on näköjään alakäytävällä kovasti kohinaa käynnissä. Ja adminit menettävät toisen torninsa. Siellä on nyt Turtlesi menee karkuun, katso. Kyllä, mutta tää on nyt Matti oikeesti jännä, koska tää adminit nyt selkeästi jännittää tätä hommaa. Adminilla on kohta huonot housuissa. Kyllä. Nyt aina kyläläisten kimppuun siellä, voi kyläläisparat. Jorkka selkeästi kerää rahaa nyt johonkin. Hännän väri on vaihtunut sateenkaaresta siniseksi ja nyt takaisin. Se on, nuo väriaineet vievät kaiket rahat. Kauneudesta, kun on pidettävää huolta myös taistelukentillä. Jorkka nyt vähän vaikuttaa, että Jorkka on aivan hukassa.
No se löytyi jossain kyläläisiä sieltä. Loi siihen tämmösen niinku Rainbow. Pride-kulkuen on silleen Ja näin nyt eteenpäin. keskivaiheella Jussi heiluu Viskarsin kanssa edelleen. Pitää sitä hyvässä holdissa. Ja nyt alhaalla Tumpa tulee omalla tumpallaan siellä tumpailee. Tumba ja V-mies. Mut sieltä tuleekin noita minioneja vastaan ja pysäyttää tämän etenemiset siihen. Ja nyt näyttäisi, että tuolla A-kulmassa on aika paljon toimintaa. Punaiset painavat päälle Arnoldit 7 puolustavat tornia. Siinä muutama punainen minioni painaa päälle. Ja nyt punaiset ovat jo lohikäärmeen kimpussa. Kyllä. Ja sieltä Jussi tulee mehästä kuin yleinen syyttä. Tuliko rusakko puskassa? Ja nyt on hokkuspokkusta. Kyllä, oi, mitä tapahtuu? Tumpa näytti vähän tuubaa sinne päin ja Kyllä. pyörätti semmoset kaastet. On tää niin tasasta. Toinen ottaa aina fragia ja nyt on tilanne on double kill. 7-6. Adminit takaisin johtoon. Mutta on heikoilla kai. 3 adminia todella heikoilla. 8-7. Ja nyt on joku sammutettu pois päältä. Kyllä, tapahtuu. ja Poose lähtee siitä. Jussi heikoilla. Ja tilanne 8-8. Punaisilta minionit painaa päälle. Jorkka yksin puolustaa. Arnoldi vähän siitä sivusta jeesaa haulikolla. Makkos pakenee pelkotiloissa takaisin baseen. Ja Jorkka on vahva kyllä. Jorkka on vahva. Siellä tulee Pride-kulku aina taas Tumpan kimppuun. Näyttää, että mistä hevonen pissaa. Nyt Jorkalle tapahtui jotain. Jumitti paikoille ja tuli vaan tuommoinen valokehä ympärille. Jorkka on nyt kyllä Mitä Jorka? Jorka? Teleportti. Ja nyt on, ja kivimies on ongelmissa. Juuri saamamme tiedon mukaan tässä pelissä on teleportteja. Ja täältä tumma kaverimme korjaa rahat. Täällä. Ja Jussi on takaisin taistelukentällä Kirven kanssa. Tykki! Ai juuri menehtyi. Ei. Onneksi italialainen ohjaaja oli sen verran hereillä tällä kertaa, että otti sen V-mies taas. V-mies on taas ongelmissa Jorkan kanssa. Jorkka näyttää täällä niinku tasa-arvoista rakkautta kaikille. Kyllä. Ja nyt Poose on vähissä. Poose on todella vähissä ja siinä menee. Voi. Adminit jälleen häviöllä. 8-9. Miten adminit voivat olla häviöllä? Ja adminit eivät ole vielä saaneet yhtään punaisten tornia alas. Nyt ollaan lähellä. Lähellä, saa nähdä miten tässä käy. Kyllä se alas menee. Meneekö se kyllä? Ei tästä Makkos mitään muutosta tähän saa. Sai levelin, mutta ei saa. Ei, mutta siinä menee punaisten torni, mutta meneekö T-Rex hengiltä? Ai. Kyllä. Adminit ovat nyt 2 pisteen tappioasemassa. Arnoldi seikkailee, pyssy taskussa, hiippailee eteenpäin. Ja nyt seurataan jostain syystä tumbaa tässä ja siellä tulee tykki Makkosin avuksi. Ja miten täällä? Joo. Otetaan välillä tuo niinku selvittely mitä täällä on. Täällä on joku Mercury Streat, ne on varmaan housut. Sixtone, tämä on se mitä... Näkyvyyskivi. Ei kun tämä on se kivi, millä tämä Joseph Smith näki nää mormonikirkon alkuun nämä kultalevyt. Tämä on se. Joo, se kivi, joo. Mutta halvalla lähtee sellaista. Täällä on reliikki, kilppi, sillä saa puolustettua reliikkejä vastaan. Ja täällä on Sealt Vardi, ei näy tutkasta. Joo, se on kyllä hyvä. Sitten on Healt Potion, sillä saa Healttia, todennäköisesti. Joo. Sitten on Doran Ring, se on Doran, se biisi. Doran. Joo. Sitten joku häkti. Joku Friendis Codex, eli siellä koodia on. Ja harmonikkaa soittaa Chalise, Harmony of Chalise. Joo.
Seuraava. Ja se on Sorceress Hoesta on vähän taikurin niinku kengät. niin, se on vähän niinku siinä Sorceress Stone, se niinku se tää niinku se Harry Potter. Harry Potter, niin, Kyllä. mutta tää on taikurin kengät. Joo, Ja musta kirves. Tää on Musta ilmeisesti kirves. tämä nyt sitten Teflon päällysteinen Fiskars, joka Onko Jussilta löytyy. Joo, se on varmaan se. Ja sitten täällä on joku Ninja. Ninja Tabi. Ninjan Tabi, kyllä. Ja Pitkä miekka. pitkä miekka, kyllä. Ja sieltä Mana. löytyy manaa ja tää on se helttiä taas. Joo. Sitten täälläkin on pitkä miekka. miekka. Ja Ja toinen pitkä miekka. kummassakin käissä, kappas vain. Ja sitten on, näköjään löytyy myös jotain kristalleja, siitä voidaan katsoa vähän kaulaketjun juttuja. Ja kengät jalassa kauniisia. Sitten tää on joku muu. Ja lenkkareita ja nyt Tapahtuu ankaruuksia. nyt tapahtuu ankaruuksia, mutta Jotain ihmeellistä tapahtui. Mutta seurataan peliä hieman. Nyt tässä adminit kokoontuu. Adminit kokoontuu. Mutta nyt näyttäisi, että sinisiltä lähtee seuraavaksi. Kyllä, sinisiltä lähti siinä torni. Ja nyt Jussin on paettava nyt, jos meinaa säilyä hengissä. Kyllä nyt adminit tulevat tiukasti päälle. Jorkka pakenee. Pää kolmantena hevosen jalkana. Nyt tulevat adminit vahvasti. Tumma lähtee siitä. 10-10 tasatilanne. Adminit johtoon, 11-10. Nyt sit on se 10. Mutta nyt on heikoilla hapilla kaikki. On heikot hangit. Oh. Ja nyt adminit siitä kokoontuu, hakevatko tornia siitä? Varmaankin. Kovasti paukkuu. Nyt italainen ohjaaja Nyt lähtee, nyt on, tornikka. kyllä, nyt on varmaankin torni lähdössä punaisilta. Ja Meillä Pose on, 12-10. ja Pose on tappoputkessa niin sanotusti. Puppu takkessa. Ja kaisilikossa suhisee. Kyllä. Suhisilikossa kasi. Ja nyt ollaan taas Liskon kimpussa. Jorkka ja Seiska heikoilla. Ja adminit vievät. Lohikäärmeen hengen. Ja nyt katsotaan mitä tässä nyt tapahtuu. Arnoldi siellä seikkailee, vähän skauttailee, mitä punaiset mahtavat tehdä. Nyt on pakkahajalla siellä. Kipitellään pitkin poikin nummia ja mantuja. Ja sinisten torni on lähdössä tuolta vasemmasta laidasta. Tornitkin ovat tasoittuneet 3-2. Joo, ja adminit ovat 2 pisteen johdossa 12-10. Ja Jorkka ja Pose johtavat päättäväisesti, ne menee. Pelottomasti, keulilta mennään. Siellä jotakin kilpikonnaa vetää selkään. Ja punaiset taas lähtevät kaikki eri suuntiin. Ei ole järjen häivää. Ei. Ja sitten käy näin, että ollaan yksin vihollisten keskellä. Ja adminit kulkevat selkeämmin tiimissä. Tässä kaikki menevät yhdessä. Ja mutta nyt tulee kova taistelu, kaikki vastaan kaikki käynnissä. Ja nyt näyttää pahalta. Nyt näyttää pahalta. Hirveä präiskiä Hokkusta ja nyt Jussi lähtee 14-10, 14-11, 14-12, mitä hittoa tapahtuu? 14-14, tripla kappo. Se on, jos Arnoldi lähtee, niin siinä lähtee kyllä kaikki adminit sitten kerralla. Ja se on siinä. Kyllä. Ja punaiset menivät johtoon. Mutta oli kallista lystiä. Katsotaan, miten tästä jatketaan. 15-14 tilanteessa. Ja punaiset näyttää siltä, että hoitavat tämän tornin alas. Lump, tämä torni, kun menehtyi. Ja siellä ollaan jo, kuulet, kaupunkiin tulossa. Kyllä. Ollaan admineiden porteilla niin sanotusti. V-mies pakenee hieman taka-alalle ja siellä ollaan. Onko nyt sinisten viimeinen torni lähdössä tästä alhaalta vai toiseksi viimeinen? Seiska puolustaa vahvasti tykkeineen. Ja siellä lähtee kivimies keskeltä metsää.
Terex on nyt päättänyt, että V-mies lähtee, maksoi mitä maksoi. Tilanne on 14-15, punaiset on johdossa. Joo, ja Terex on nyt ei 15-16, siellä tehtiin vaihtoja. ja Terex lähtee. Ja sininen torni turretti meni, lähti, joo. kyllä. Tornien tilanne siis se, että adminit ovat tuhonneet 2 tornia ja punainen joukkue 5. Juuri saamiemme tietojen mukaan näitä torneja ei ole loputtomasti täällä. Ja Jussi on pysäyttämätön, mutta kyllähän se tuollaisella Fiskarsilla No kun se heiluu, on niin- ihan OP tuo Jussin kirven. Ja siitä vähän maiharia kylkeen. Arnoldi pööpöilee täällä kyllä nyt aivan hukassa. Siitä haulikkoa latinkiin ja Mitä nyt matka tapahtuu? jatkuu. Jonnekin. Jorkka ottaa mustamiehen kiinni Antaa ja, sille ja vähän antaa rakkautta. Ja Ei auta kelpaa muuta kuin- rakkaus. ei, paetaan paikalta. Kaislikon piiloon. Makkos taistelee tykkiä vastaan. Tykillä tykkiä vastaan. Jorkka ja Seiska. Nyt adminit kokoontuvat keskelle ja lähteekö tästä nyt sitten sellainen rynnistys, että Kova, nyt on kyllä Kampakin paikka, kun 15-17 tilanne. kyllä ollaan rahoissakin 5 tonnia jäljessä ja Makkos täällä hakee kyläläisiltä rahoja. Mitä nyt tapahtuu? Nyt ihmetellään. Ihmetellään tässä hetki. 15-17, näinkö saadaan tilanne Joo, mutta nyt tasaisemmaksi? täällä selkeästi kokoonnutaan alas. Täällä on pieni torikokous. Tässä on huolestuttavaa, että punaisilla on enemmän rahaa. Joo, ja aika selkeästi enemmän. Joo. Ja molemmat joukkueet, nyt tullaan pahasti kylkeen täältä, jos ei Jussi keksi jotain. Nyt tosta lähtee kyllä Jussilta henki. 16-17. Ei lähtenyt, kyllä tuo Fiskars on ihmeellinen veivi. Ja, mutta Nyt lähtee. Jussi menehtyi. Jukolan Jussi sai siitä isän kädessä. Kyllä. Ja Ja nyt 17-17 tilanne tasatilanne. Ja tiedämme, jos tässä tapahtuu mitäkin menehdyksiä. nyt on sitten 5 vastaan 5 tällä keskellä almost sillä osa joukkueesta. Ja nyt Arnoldi nappaa sieltä adminin takaisin johtoon. 18-17, tiukka tilanne, 19-17. Ja punainen tiimi on nukkumassa melkein kokoon. Punainen tiimi vaippi tuli, ai, 20-18. Ja siinä Ja torni ala. Torni vielä siihen kaupan päälle. Nyt oli hieno rynnistys. Ja lähdetään toista tornia hakemaan. Ja nyt Jussi tulee aivan liekeissä Jussi tulee mukaan. siellä, Ja Seiska lähtee siitä heti. Ja Jussi kyllä nyt nappaa itsensä hengiltä. Tuli takaisin hiilasi henkiin. hyvin itsensä ja siitä nappaa pari minionia mukaan. Tilanne 21-19. Joo, ja adminit tossa kiri rahoissakin ihan mukavasti. Kyllä. Tilanne on paljon tasaisemmin kuin koskaan aikaisemmin. Peli alku mukaan lukien. Mutta tornitilanne edelleen punaisille kaksi punaisten hyväksi. Siellä tullaan punaiset tulee päälle, kun Yleinen syyttäjä. yleinen syyttäjä. Sieltä haetaan vähän metsästä rahaa. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, miten tässä taktikoidaan. Jatkammeko tuota tiimien läpikäyntiä hetken? Täällä on tavaroiden läpikäyntiä. Otetaan täältä. Siellä on joku epäpyhä. Epäpyhä malja. Joo. Ja sitten kaikkea hassua. Normaalia. Mitali. Niin, mitali. Saanut mitali. Ole hyvä mitalista. Oikein mitali. Täällä myös lenkkarit löytyy jolta. Lenkkarit, joo. Ja hirveitä löytyy ja kaikkea mahdollista. Siellä tapahtuu isoja mähinöitä. 21, Jorkka lähti ja tilanne 22, 21. Tasa tilanne. Ja Punaiset punaiset johtoon. Seiska pakenee nyt, mutta Seiska. 2,5 henkistä V-mies ja Tumba jahtaavat. Katsotaan miten käy Seiskalle, pääsee pakoon. Se oli lähellä, se oli todella lähellä. Ja Arnoldi, se on ansa, ja sehän siitä Arnoldin
elämä päättyi. Jussi etenee vahvasti Fiskarsin kanssa. Tilanne on 21-23, punaiset johtavat vain niukasti. Äsken oli reilu 2 pisteen johto sinisillä, mutta nyt on niukka 2 pisteen johto punaisilla. Äkkiä nämä tilanteet ovat kyllä muuttuneet ja Tumba etenee minioneiden kanssa turvallisesti. Ja nyt Jorkka pistää ison kasan siinä nippuun porukkaa. Kyllä, tuli kuin uudesti syntynyt, mutta uudesti syntynyt hän onkin. Kyllä. Pose ja T-Rex kasaavat rivejään keskellä. Etenevät täältä vasemman kautta ylöspäin. Nyt alkoi mähinä siellä kivimies. Kivimies laittaa pataan, mutta tästä ei mahda mitään. Kivimies menehtyi. Ja nyt kartassa joku kello. Joo, kello kuului. Joku tulee polkupyörällä piälle. Rim. Ringaling. Pring. Nyt on tällaista perustylsää tappelua tässä keskellä. Taktikoikaas nyt vähän ja nyt adminitkin tästä hajaantuu. Eikä mitään hajannuta, kun ryhmässä mennään. Kyllä. Mutta punaiset edelleen 2 pisteen johdossa, mutta katsotaan nyt miten tämä tästä etenee. T-Rex lähtee kyllä siitä vauhdilla. 21-24, aika tiukka tilanne. Jussi, aika rohkeasti tuo Jussi painaa päälle koko ajan. Tuommoisen kirveen kanssa uskaltaa mennä. Ja Jussi vaan jossain näkee rappusiakin mitä ylös. Punaiset ovat taas adminien porteilla saakka. Kyllä. Pose on vaikeuksissa. Ei selviä Jussi. Matti kirveellä hamaralla on. Mutta seuraavana lähtee Makkos todennäköisesti tuolta. Ei, Seiskan nappasi siitä vielä ennen kuin Arnoldi vaikeuksissa. Lähteekö siitä torni vielä kaupan päälle? Ei varmaankaan, sillä punaiset ovat kyllä niin heikkoja, että tuosta on pakko lähteä. Ei, kyllä he ottivat siitä tornin vielä. Ja, kyllä, se on. Ja lähteekö Kristalli siitä nyt sitten adminien pasesta tässä vaiheessa? Siellä näyttää, Makkos nappasi T-Rexin. Jorkka näyttää kyllä rakkautta, mutta siellä on joku on vai pausti ja siellä tapahtuu siniset. Ja sinisten 21-29. Kyllä, nyt tässä on nyt on kaulaa kyllä. Tässä on nyt vähän kaulaa vedetty ja tosiaan tuo ensimmäinen kristalli vai mikä se oli tuolta vasen alusta, niin se on nyt admineilta tuhottu. Kyllä. Ja yhden matsin kokemuksella sehän taisi tarkoittaa jotain turbominioneita. Ai turbominionit! Nyt näemme isoja tykkiä. Nyt ohjaaja tykit. Ei, Tumba pakenee pankkiin hakemaan rahaa. Siellä ilkeä virkailija taistelee lanttien puolesta, mutta menehtyy ja joutuu luovuttamaan rahat punaisille. Kovat on mähinnät ähinnät käynnissä täällä sinisten porteilla. Adminit villisti puolustaa omaa basea ja sieltä edelleen tulee vaan punaista minionia vastaan. 21 tappoa vain 29 vastaan. Nyt tarvitsisi siniset tehdä jotain. Kyllä nyt pitäisi kasata rivit ja vaikka tuohon keskelle sitten ja painella siitä. Jussi meni aivan sekaisin. Pysähtyy T-Rexiin, mutta otetaanko siitä T-Rex heti? Ei, Jussi otti itse pataan. Joo. Ei, vei T-Rexin mukanaan. Mut 22-30. Kyllä, molemmille yksi tappo. Tai maali, kumpia me tässä lasketaan. Emme tiedä pisteitä varmaan. Siellä astalot heiluvat, kun soturit taistelevat urheasti. Tää Jorkka on kyllä villi, tää on villi. Jorkalla on kyllä semmonen, että tää on varmasti häkätty ja modattu tähän peliin. Ei tuommoista otusta ei voi alun perin tässä pelissä ollakaan.
Nyt on taas jo vähän liiankin hiljaista. Arnold ja Pose juonivat ansaa sinne oivan kintereille. Kyllä. Ja vasemmalla tapahtuu, siellä joku hero painelee minioneita vastaan. Mutta seurataanpa tämä nyt loppuun. Jorkka nappaa tosta kohta Tumban mukaansa. Nyt on alhaalla jotain rähinää. Taas antaa Jorkka rakkautta punaisille. Antaa rakkautta ja ankarasti sydämet vaan lentelevät. 23.30 sieltä tapahtuu. Tasoitetaan, kavennetaan pisteitä. Kaventuu. Ja sitten tulee vastapalloa 23.31. Joo, ja tuossa ohessahan adminit nyt menettivät ilmeisesti viimeisen torninsa. Ja se on double kill. Ja tilanne 24-33 ja taas 26.33. adminit kirii, nyt kavennetaan ihan hyvin ja sieltä vielä 27.33. Joku on S. Joku on S. Nyt näyttäisi siltä parin kolmen tapan S:n jälkeen, että S saattaa tarkoittaa sitä, että kaikki vastustajatyypit ovat menehtyneet. Joo, näin se varmaankin on. Kyllä, todennäköisesti juurikin näin. Jänniä juttuja löytyy pelistä tässä pitkin pelaa, vaikka raudanluja on kokemus tästä näin. Niin aina löytyy uutta. Aina löytyy uutta. Ja Jorkalta hirveä miakka löytyi taskusta ja sillä huidotaan minioneita pataan. Ja nyt on hyvä kasa. Tällainen kasa on hyvä. Katsotaan miten tästä edetään. No, jokuhan Posehan sieltä taisi lähteä komille teilleen. Pikkuukot kuolivat niin kuin mitkäkin. Ja Pose painui pankkiin. Ottaa sieltä pari lanttia. 42 € löytyy taskuun. Ja nyt on yksi lisko vaikeuksissa. Punaiset antavat selkäsaunaa. Joo. Tilanne on 27.33. Kultaakin on punaisilla vielä hieman enemmän. Sitten on tuo 8 tornia tapettu, 3 tornia vahe. Ja sitten mitä nuo kypärät ovat. Selvitetään mitä nuo kypärät ovat. Kypärät täällä ylhäällä. Joo, siinä. Dragon Buff Count. Dragon Buff Count. Se on joku Dragon Buff. Näinköhän se lohikärmen tappamalla saa jonkun buffin? Varmaan en tiedä. Tää meidän asiantuntija Raadilta kysyä. Ei, kun siinä lasketaan kuinka monta kertaa tää buff lohikärme tapettu. Buff the Dragon. Ja nyt on Vähinät käynnissä. Aktia on nyt paljon ja miten käy? Ketkä ottaa, kuka vettää 28-34. Terex lähti ja sitten Jussi. 29-35. Ja double kill. Ai. Sitten sieltä lähtee vielä 30-35. Hyvin kavennetaan tilanteeksi 30-35. Arnoldi heikoilla, Jorkka heikoilla, Seiska heikoilla, mutta hyvin hoidettiin siitä muutama kaveri pois. Sieltä tulee Tumba ja V-mies päälle kuin yleinen syyttäjä. Tykki, punainen tykki pääsee. Tykki on vielä hengissä ja ampuu villisti. Hirveä raiske käy. Samoin sininen tykki kerää sieltä tappoja. Nämä tykit ovat kyllä tämän pelin suola. Ja taas joku paikallinen saa selkäsaunan. Kyllä. V-mies ja Tumpa Mitä vähän Tumpalle rahaa. tapahtuu? Tumpa sai jonkun spellin päällensä. Vai oliko tuo se teleport? En tiedä. Mutta Seiska menee suoraan Tumban ja taas on tykkitaistelu. Tilanne on 30-35. Siellä Jussi lähti kotia. Unohtui hellalta jäällä.
Välillä juomme täällä selostamassa vähän juomista. Ja nyt adminit juonivat selkeästi jotain. Mennään Nyt on pahasti kaikki samassa läjässä. Tuohon kun jokainen hokkuspokkusta heittää, niin siinä on hengenlähtö lähellä. Ja sieltähän ne tulee ne hokkuspokkukset. Jussi heitti kirveellä siihen ja sai... Joo, ja nyt on rähinä. Noin Jorkka Svein Jussi. Jussi otti pataan. 31-36 on Se. tilanne. Ja 1-1 meni ne tapot. 31-37. Eli punaiset kurovat yhden siihen lisää. Mutta 32, Jorkka tasoittaa 37, tilannetta. 38. Tumpa nappasi Jorkan. Aika monta on menehdistä käynyt jo tähän peliin. On siis todella monta. 32-39. Ja Tumpa ja Makkos jatkavat vahvaa menoaan. Tykki seuraa perästä. Ota se tykki siitä, noin. Punaiset tulevat taas kylään. Ja sinisillä on ilmeisesti tuo kristalli korjattu tuolta vasesta. Miten tää on mahdollista? Sehän ammuttiin. No sehän itse asiassa se hajosi uudelleen. Hajosi uudelleen. Juuri saamamme tiedon mukaan kivet respaantuu, tykit eivät. Ai kivet respaantuu, no melkoista. Tumpa, ottaako tornin? Ottaa, siitä lähtee Blue Turret. Nyt näyttää pahalta, nyttekö loppuu peli? Ei, tapahtuu sulku. 34-40. Ja nyt Jorkka, T-Rex, Pose jahtaavat V-miestä. Pääseekö V-mies karkuun? Saa nähdä miten tässä käy. Ja nyt, ai! Ja Jussi tulee apuun. Ja Jorkka on nyt ansassa, mutta pakenee sieltä taikojensa avulla. Oi voi, pitkälle on menty. Nyt näytti vähän rakkautta taas kaikille. Kyllä, ja Jussi nappasi. Jussi nappasi. Hirveä hamaraa. 34-41 tilanne. Ja Arnoldi nappasi siitä frackin. Jorkka 7 heikoilla. 36-41 tilanne. V-mies Jussi taitaa tästä lähteä hengettömänä eteenpäin. Ja tämän adminit vielä kestivät, mutta tosiaan admineilla tornit erittäin vähissä. Siellä on enää 2 tornia vasen molemmilla reunoilla ja tässä porukassa mennään. Nyt se on Syberia or Dust. Siellä otetaan taikoinen sulaavat. ja tässä tahtotila on kova ottaa punaisten torni alas. Makkos tulee puolustamaan ja siitä punaisten torni lähtee kuin vettä vaan. Torni alas ja äkkiä karkuun. Ja adminit jälleen yhdessä tiimissä. Hyökkäävät ankarasti, mutta väärään suuntaan. Kyllä. Se on selkeästi, täytyy miettiä admin-tiimille kompassien hankkimista. Oi, minkälainen matonen täällä on? Mikä tämä on? Minkä kimpussa ne ovat? En tiedä. Oi. Nyt on iso mato ja sehän laittaa hanttiin aika kovasti. Se on juuri saamme tiedon mukaan, se on Baron. Vai John Baron. En saanut selvää. Siitä saa Baron puhuvin. Se on Puff the Baron. Puff the Baron. Juu. Mitä John siitä, Baron. saako sitä jotain ekstraa? Sitten saa Puffetin. Baron Nashor. Hokkuspokkusta tulee. Nyt on punaisella tiimillä hokkuspokkuset täysillä. Kato, Jussi tulee päälle, kun yleinen syyttäjä. Jussi tulee ja Jussi vie. Miten tässä nyt käy? Jussi nappasi Poosen ainakin siitä ja Arnoldi vie. Shutdownit siihen ja double killit perään. Ja nyt sieltä lähti. Oi! Kaikenlaista. Voitto. Nythän tässä kävi näin, että adminit ottivat pataan. Mutta ne voittavat vielä kumminkin.
Team 1 voitti pelissä, adminit voittaa elämässä. No niin, täällä on admin-joukkueesta, taitaa olla Seiska tässä lähellä. Kommenttia tähän nyt kovan uhoamisen jälkeen. Miltä nyt tuntuu? No comments. Ei kommentteja. Tappio oli kirvelevä. Kyllä. Tai sitten tuo kenkien jalkaanlaitto oli kirvelevää. Hyvä matsi oli. Täällä tuli hyvät kommentit, ei mikrofoni kuulunut, sanoi, että helvetin hyvä matsi. Sori, ei saanut kirulla. Hyvä matsi. Hyvin tasaista. Todella tasasta oli vääntö. Ja toisiksi paremmat veivät vain tällä kertaa. Kyllä, näin siinä pääsi nyt käymään. Joskus toisiksi parhaatkin voittavat. Adminit luovuttavat myös toisen bonusottelun voiton sille hopeatiimille. Eli juuri saamamme tiedon mukaan yksi tai jos toinenkin admin-tiimistä on heittänyt ragekuitit. Revivät jo tietokoneita irti johdoista ja harmistuvat. Jussi sai niitä tappoja. Jussi voitti tapoissa. Jussi vaan on niin hyvä. Niin helkkarin iso kirves löytyi sieltä. Jussi kärsi. Mitä? Joo, se on ylös. Panne se gridi vaikka. Katsomme statseja, siellä näkyy monta numeroa. Ja liikaa numeroita. Otetaan graafinen tästä. Player Stats. T-Rex, Seiska, Jorkka. Painahan tuossa herkkusienitapot. Herkkusienitapot. Mistä Siitä. tuosta? Oi, miten monta herkkusienitappaa kello kullakin. Ja kellä eniten kuolemia? Okei. Selostajista kiitoksia kun seurasitte matseja, oli tiukka ja oli hyvä. Parasta lolia mitä olen koskaan selostanut, ainakin toiseksi parasta tai kolmanneksi parasta. Olen selostanut 3 kertaa.